Joo, tässä taas. Työvoima ei yksinkertaisesti riitä. Ainakin tutkija Pasi Saukkosen mukaan, että työperäisen maahanmuuton tavoitteet tuskin toteutuu. Eli hän oli tehnyt tällaisen haastattelun, jossa se kertoo tästä asiasta, että Suomessa yritetään lisätä tätä osaajien aktiivista ja työperäistä maahanmuuttoa, mutta se ei ole toteutumassa. Suomi kilpailee osaavasta työvoimasta muiden Pohjoismaiden ja Saksan kanssa ja muu Euroopan sinänsä. Euroopassa on vapaa liikkuvuus, mutta Suomeen ei tule ihmisiä, jotka olisivat niin kuin kiinnostuneita. No ei ihmekään. Siihen Suomi on liian pimeä, kylmä ja kallis. Ja ihmiset puhuu outoa kieltä sinänsä. Niin koitapas tänne saada sitä työvoimaa sinänsä. Se ei vaan toteudu yksinkertaisesti näillä tilanneilla. Epäilee, että se tuskin toteutuu jatkossakin. Eurooppa ja no, iso osa muutakin maailmaa, joissa on kehittynyt maailma, kärsii syntyvyyden romahduksesta. Demografinen katastrofi on tulossa. Kiina on kaikki edellä sinänsä 2050 mennessä joidenkin arvioiden mukaan, niin väkiluku tipahtaa alle 700 miljoonaa. Siinä on pieni tiputus. No ei se kaukana ole täälläkään sinänsä. Eli yhteiskunnan rakenteellisia ongelmia työperäinen maahanmuutto ei pysty vastaamaan. Eli tässä olisi tutkijan mukaan selvitettä, miten valtio ja kuntien palvelut ja yksityinen sektori tulee toimimaan tulevaisuudessa. Ja miten se olisi järjestetty. No, aika huonosti. Se pitää vaan antaa silleen niiden ihmisten kuolla. Tämä on aika karua sinänsä. Se tulee oikeasti tapahtumaan, koska no, miten muualle tavalla se voi tapahtua. Tässä edelleen eläkeläiset ja muut äänestää tietenkin, koska ne haluaa turvata eläkkeensä. Niin edustajia, jotka pyrkii niin kuin rahoittamaan niitä. Tämä on ihan normaali käytäntö. Ihmiset toimii tällä tavalla. Mutta sitten kun niiden eläkeläisten pitäisi ottaa ne eläkerahastoihin ja muihin ne olevat rahastossa olevat ja osakkeissa, ja tiedä missä ne rahat on, jolla ne ylläpitäisi niin kuin kotiaan, terveyttä ja muita vastaavia, joilla on kaikkia kuluja, mitä tarvii, kun tulee vanhaksi ja niin päin pois. Ne on poissa sitten muualta. Just sieltä osakkeista, rahastoista ja muista, niin siinä tuleekin sitten pikkuinen ongelma. Ne tulee alas, koska sillä ei ole enää valuuttaa. Voi sitä printata lisää, mutta siinä vaiheessa se ostovoima tulee ja ne eläkeläiset kärsii entistä enemmän. Työvoimaa ei ole. Tämä on jo kaikille, niin kuin, tästä puhutaan entistä enemmän ja muita, mutta se ei mene ihmisille läpi. Ehkä se oikeasti on, niin kuin sanoin, jos ihmiset, no, miten se ikivanha sanonta oli? Lapsi tuo leivän, varsinkin Suomen kaltaisessa kylmässä ja pohjoisessa maassa. Täällä kuollaan, jos mennään pihalle talvella, eikä ole lämmitystä. Niin, ja nyt siitä tullaan pelkäämään. Tämä on se tilanne tällä hetkellä, ja ratkaisuja ei ole. Tai no, onhan se yksi ratkaisu. Luonto hoitaa sen. Ja se ei tee sitä kovinkaan nätistä. Eli tällä mennään eteenpäin. Eiköhän näitä juttuja tule entistä enemmän ja sinänsä ja kaikki voivottelee, mutta ei ole vain resursseja tehdä tälle mitään. Ainoa mitä voi sanoa, koita pitää huolta kunnosta sinänsä. Kestät paremmin. Koska, no, mitä muuta voi oikeasti tehdä? Tai no, perusta perhe ja lapsia, että kasvata ne hyvin ja asiallisesti, niin ehkä sulla on joku, joka huolehtii susta vanhan. Muussa tapauksessa, no, tästä tulee karua menoa. Tässä kaikki. Jatko.